Aki Nurminen, pitkä loukkaantuminen takana ja nyt sitten olet tehnyt paluun kaukaloon. Miltä on tuntunut takaisin päästä peleihin? Joo, kyllä aika pitkä aika oli, että joutuu ottelemaan peleihin pääsyä ja hyvältä se kieltämättä tuntuu. Mikä on ollut vaikeinta paluussa? Onko se pelituntuman hakeminen vai mikä? No varmaan se, että se on tietysti kuin yksi peli takana, että se on se ensimmäinen väkisin peli sohittu nytte. Varmaan se. Sä oot ehtinyt uras aikana näkemään Heinolassa monenlaisia joukkueita monilla eri valmentajilla. Kuvaile nyt hieman tätä tämän kauden joukkuetta. Päävalmentaja on vaihtunut ja paljon joukkuettakin on tullut kuitenkin. Paljon on joukkuekin muuttunut. Joo, kyllä niin kuin varmaan ylivoimaisesti taitavin joukkue on tällä hetkellä kasassa, mitä täällä ikinä on ollut. Ja hyvin liikkuvia laitureita on kyllä. Että kautta on takana neljäs osa nyt. Joukkue on kuitenkin löytänyt pelirytmiä ja muuta. Kuinka paljon on vielä kehitettävää koko joukkueella? Kyllähän sitä on huomattavasti, että ollaan aika huimasti tultu eteenpäin ensimmäisestä kierroksesta. Mutta kyllä on vielä siihen, niin kuin siihen, että kaikki otettaisiin tuosta pumpusta ulos, niin siihen on vielä jonkun verran matkaa. Miten sarjan taso kokonaisuudessaan, niin mistä löytyvät ne kaikista pahimmat uhkaajat tällä hetkellä? Mitkä ovat parhaat joukkueet sarjassa? Kyllähän Pikkaraisen Jukurit ja Sportti on aika vahvoja. Hokki on myöskin tällä hetkellä aika kovassa lennossa. Heinolassa odotukset pelittäjä kohtaan on joka ikinen kausi hirvittävän korkealla, välillä jopa liiankin korkealla. Mihin asti tällä joukkueella voidaan mennä? No, täytyy tietysti ymmärtää Heinolassakin suuren yleisön täytyy ymmärtää ne realiteetit, millä nappuloilla täällä pelataan ja millä jossain isommalla paikkakunnalla pelataan, mutta kyllä mä vakaasti uskon playoff-paikkaa, että se ei ole edes mikään maailmanmestaruus tälle jengille, vaikka 8:ssakin oltaisiin. Potentiaalia kuitenkin löytyy. Missä pitää joukkue vielä eniten parantaa, jotta sitten runkosarjan päätteeksi siellä 8 joukossa oltaisiin? No joka osa-alueella tietysti, että no pussarit nyt on tähän mennessä saanut ihan kohtuullisesti kiinni, mutta kyllä hyökkäystä ja puolustusta pystyy huomattavasti ihan petraamaan.